Ja teitte hyvää työtä, niin mitä siinä tapahtui sitten, että jäljelle jäi vaan koulun kirjastot? Kyllä meidän henkilöt on pääasiassa täystyöllistetty ja meidän johtajillakin on ollut tässä vähän töitä, että vähän töitä. Meidän johtajillakin on ollut tässä vähän töitä, vähän töitä, vähän töitä, vähän töitä. Tehdään nämä esitykset eteenpäin ja muuta. Että